Thank you.
Oi!
Kajan tosiaan. Ota ei kyllä hyvä kaveri. Mä menen.
Get up!
mikä sun rooli on? No okei, okay, pelava. Pelava nyt. Pelä tuonne vielä. Bravo, pelava. Pelava. Sitten voi olla joku tulee.
Joo, heitä! Joo, heitä!
Thank you.
Ja sitten on tavallaan Mitä nyt on?
Yeah.
tappaa. Vähän nopeammin, koska
Oliko nämä kaikki teille vai oliko tässä joku? Niin, tässä oli joku jako. Laitatko sä mulle? Joo. Pitää laittaa Jenni sinne, kun nämä miljoonaa laskee. Sieltä puhuttiin vielä, että Ronin oli laita se. Ai, ei täällä kokonaan ei vielä tullut. Okei, tullessa. Mitä? Teidän maalivahdin asuista. Jenni kyselee näistä. Joo. Ei se oikein, että voi olla sitten, että ei ole.
positiivinen, kun menetetään. Joo, hyvin se on, hyvin! Thank you.
Kiitos.
pysy! Pysy, Max! Max, pysy! Max, pysy ja tarjoa! Go, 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 go! Go, jo! Go, yes! Aja bossiin! Aja bossiin! Thank you.